tähän juttuun, mutta yksi terävä kysymys otetaan vielä, hei. Hei, täältä tulee seuraava kysymys, ole hyvä. Sun nimi? Elias. Elias, kysymys. Märkä, minä teette uuden biisin. Märkä? Kuka on märkä? Se on varmaan Siimi. Milloin tehdään uusi biisi? Nyt tulee muuten vähän räppiä siitä biisistä. Ihan missä? Tuu tänne, että saat tulla Siimin viereen. Tuu tänne, avaatte kimpassa sen. Märkä, milloin tulee uusi biisi? Siimi on showmiehiä. Joo, jos sä keksit joku hyvä aihe, niin voidaan tehdä. Anna se aihe, katsotaan, jos siitä tulee. Missä tekis? Joo. Jää miettiä ja tuu kertoo mulle joku päivä. Niin. Siis jatketaan. Hyvä. Hyvä tyy! Hänellä on näkemyksiä, hän on luottanut tämän joukkueen aika korkealle. Jyrki Aho, ei ennakoida asioita. Mä tiedän, että sä sanot, että ennen kuin perunat on keitetty, niin ne ei ole vielä valmiit, mutta sanotaan näin, että henkeä on kuin tuntemattomassa sotilaassa tällä hetkellä sun joukkueellasi. No joo, kyllä. Se on mun mielestä tässä joukkueurheilussa kaikista hienoa hommaa, että ei joukkue ja me ollaan saatu aikaiseksi semmoinen oikeanlainen taisteluhenki.